Meikäläinen on taas terve, niin päästään tekemään uutta jaksoa. Eiköhän veet. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä Jukka ja Tuomas jälleen kerran keskustelee osakemarkkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Viime viikolla meikäläinen oli kipeänä, niin ei päästy tekemään jaksoja. Just puhuttiinkin tässä, että varmaan oli ensimmäinen kerta nyt tällä 5 vuoteen, kun ei ole jaksoa saatu kasaa sen takia, että joku olisi kuumeen kourissa sängyn pohjalla. Mutta sä kumminkin teit siitä huolimatta tällaisen niin kuin blogimuotoisen tekstinä TC-jakson ikään kuin. Ja siellä on varmaan jotain muutakin asiaa kuin pelkkä markkinakatsaus. Se varmasti kannattaa käydä ihan mielenkiintoista lukaisemassa, vai mitä? Joo, siellä on tosiaan kommentteja Teslan osarista, Mobilain osarista. Että jos ne yhtiökohtaiset kommentit kiinnostaa, niin kannattaa käydä katsomassa. Mutta paljon on jäänyt asioita sitten käymättä tässä niin kuin 2 viikon aikana ja paljon on uutta dataa tullut, niin eiköhän mennä suoraan tuonne graafeille katsomaan, että mitä on tapahtunut. SP500 ja päivägraafit. Ja viimeksi kun kuvailtiin silloin pari viikkoa sitten, niin oltiin kyllä selkeästi alempana, että oltiin tuossa 5 tonnin päällä ja noiden 2 nopeamman liukuvan, eli 20 ja 50 liukuvan alapuolella. Ja ei näyttänyt ihan niin hyvältä ainakaan meikäläisen silmään, mutta sähän toitottelit sitä, että pohja on mahdollisesti nähty jo tuossa. Ja latasitkin salkun aika täyteen ja salkkugraafi ainakin silloin toistaiseksi näytti just siltä, että se oli ehkä vähän turhankin täynnä, koska tultiin indeksin mukana alaspäin, mutta nyt se varmaan salkku katsauksessa voidaan katsoa, että on mennyt varmaan ihan hyvin nyt, kun siellä on ollut salkku täynnä ja indeksi on kumminkin ponnistanut takaisin ihan näppärästi, että on melkein 200 pistettä ylöspäin. Joo, tosiaankin on alkanut keventelemään jo ihan selkeästi, eli vedettiin aika rajulla vivulla silloin salkku täyteen viputuotteita, kovan betan osakkeita, ja ne on kyllä pompannut ihan nätisti, eli silloin niin kuin moni osake tuli yli 10% ylös tuosta omasta dipistään, ja ainakin nyt näyttäisi siltä, että kannatti tosiaankin tehdä nuo ostokset, vieläkin on aika paljon rivejä salkussa, että katsotaan mitä niille käy pikkuhiljaa tähän nousuun, niitä kyllä varmastikin keventelen. Mutta 2,5 viikkoa sitten perjantaina tosiaan toi pohja muodostui, silloinhan Israel iski takaisin Irania vastaan, ja tuntuu siltä, että vaikka sitten on mennyt nyt vasta niin kuin vähän yli 2 viikkoa, niin kukaan ei enää edes muista mitään geopoliittisia jännitteitä. Että se jotenkin se tarina kuoli kokonaan, kun vielä viikkoa aikaisemmin, silloin kun lähdettiin laskemaan täältä, kun Israeliin iskettiin, niin puhuttiin 3. maailmansodan alkamisesta. Että se 3. maailmansota nyt niin kuin kuivui aika nopeasti kasaan kyllä tässä, ja niin kuin kävi aika perinteisesti. Eli saatiin vahva korjausliike vahvan nousun jälkeen. Ne on yleensä hemmetin hyviä ostopaikkoja. Ja jos mennään viikkograafille, niin osaatko arvata, mille tasolle tultiin osumaan? Olisiko siinä 20 tai 50 liukuva? No 20 näköjään. Kyllä, 20 liukuvalle. Siihen tultiin ja suoraan siitä käännös ylöspäin tosi nätisti. Eli silloin kun meillä on vahvimpia trendejä, niin yleensä 20 liukuva keskiarvo on se paras paikka ostaa ja sieltä tosiaankin se paras ostopaikka löytyy. Viime viikollakin tosiaankin saatiin vielä heiluntaa, niin kuin tuossa viime viikon blogikirjoituksessa kirjoitin, että vaikka tässä on niin kuin erilaisia katalyyttejä ja markkina voi heilua suuntaan tai toiseen, niin uskon vahvasti edelleenkin siihen, että touko-kesäkuun aikana mennään uusiin huippuihin. Ja viimekin viikon aikana tosiaankin saatiin tämmöinen 100 pisteen korjausliike alaspäin, josta loppupeleissä viikkograafilla muodostui vaan tämmöinen oikeastaan ostopaineesta kertova kynttilä. Eli sekin kertoo vaan ennemmin niin kuin hyvää tarinaa siitä, että markkina näyttää vahvalta. Tämä pomppuhan on ollut jo 5% täällä SP500 puolella, mutta toi Russell, joka myös laski enemmän, niin sehän on pompannut täältä pohjaltaan jo paljon vahvemmin, eli tuommoinen yli 8%. Eli isoja on nämä liikkeet tässä niin parinkin viikon aikana näillä isojen indeksien tasoilla, ja jos katsoo niin kuin jälkikäteen, että minkälainen paikka tässä Russellissa muodostui, niin aika optimaalisen näköinen ostopaikka, nouseva 2 liukuva keskiarvo, ostopaineesta kertova kynttilä tämmöisen vahvan korjausliikkeen jälkeen, niin siinä on oikeastaan aika oppikirjamainen ostopaikka. Ja samantyyppisiä graafeja on muissakin indekseissä, ja jos mennään vaikka Euroopan puolelle, niin Saksassa saatiin kivaa ostopaineesta kertova kynttilä, käytiin pikkasen tuossa 50 liukuvan alapuolella, kunnes nyt ollaan käännytty takaisin tekemään korkeampia pohjia ja korkeampia huippuja, ainakin lyhyellä aikavälillä. Eli nämä näyttää aika hyvältä, ja kuten ollaan vähän tsempattu tätä meidän Helsingin pörssiäkin, niin täälläkin on näyttänyt jo pidempään hyvältä, ja tämähän on selkeästi ollut jopa vahvempi nyt kun eurooppalaiset tai jenki-indeksit käy, ja täällä ollaan uusissa vuoden huipuissa tänäänkin.
No Bitcoinissahan kanssa oli vähän samantyyppistä liikettä, mitä nyt näissä indekseissäkin, että päivätasolla niin ei näytä kummoselta, mutta viikkograafeilla kun katsotaan, niin täydellinen osuma tuonne 20 liukuvalle ja siihen tuommoinen aika valtava ostopaineesta kertova kynttilä. Et voisi ainakin olettaa, että on suhteellisen hyvä ostopaikka ollut tuossa 20 liukuvalla. Et ainakin nyt toistaiseksi niin ollaan pysytelty visusti siinä sen päällä ja jykevästi ja mahdollisesti jopa jatkettaisiin sitten kohta taas seuraavallekin ylöspäin. Jos katsoo tätä valtavaa liikettä, mikä saatiin periaatteessa puolen vuoden aikana täältä 25 000 tasolta 74 000, niin tämä vaatiikin tämmöistä niin kuin pientä sulattelua, pientä korjausliikettä. Ja tällä hetkellä voisi sanoa, että niin kuin tässä tämän koko liikkeen mittakaavassa ollaan ennemminkin menty tässä vaan sivuttain ja nätisti niin kuin tämmöisessä pienessä kulmakertoimessa alaspäin tällä hetkellä. Tämä näyttää edelleenkin aika hyvältä ja niin kauan kun pysytään vahvasti tämän 20 eman yläpuolella tässä viikkograafilla, niin tämä Bitcoinikin näyttää edelleenkin erittäin hyvältä. Ja siinä voisi olla niin kuin semmoinen järkevä breakout-paikka, jos lähdetään rikkomaan tästä toi 70 tonnia ylöspäin. No mitä muuta mielenkiintoista löytyy täältä graafeilta, niin voisi katsoa vaikka toi öljy, josta oli puhetta, että tämä aiheutti hieman harmaita hiuksia, että jos tämä lähtisi vahvaan nousutrendiin, niin se voisi siihen niin kuin inflaationarratiiviin vaikuttaa niin kuin nostavasti tai negatiivisesti, mutta siinäkin ollaan nähty ihan nätti breakdowni nyt alaspäin näistä kaikista liukuvista, eli tämä ei nyt tällä hetkellä taas näytä yhtään niin haastavalta tai vakavalta tämä öljyn hinnan kehitys, eli tässäkin periaatteessa niin kuin markkinoiden näkökulmasta hyvää kehitystä ollaan nähty ja myös sitten varmasti tuolla inflaation lukujen puolella voidaan nähdä myönteistä kehitystä, kun nähdään laskevaa öljyn hintaa. Ja toinen asia, mitä tarkasti ollaan seurattu, niin nämä korot, täällä sama juttu, eli korot ei ole jatkanut enää nousutrendissä ylöspäin, vaan ollaan nähty ihan selkeä liike alaspäin. Tämä on myös mahdollistanut markkinalle sen, että se nousu jatkuu ja näkisin myös niin, että sekin riittää vaan, että nämä korot menis sivuttain, että kunhan ne ei enää ala tekemään uusia huippuja edellisen huipun yläpuolelle, niin se mahdollistaa sen, että markkina voi pikkuhiljaa valua tuonne uusiin huippuihin. Tuloskausi alkaa olla aika taputeltu tässä vaiheessa ja sieltäkin tulee oikeastaan aika lailla vaan hyviä uutisia, että silloin vielä ennen tuloskautta, kun odotettiin sitten noin 3,5% tuloskasvua SP500, niin tällä hetkellä se on jo kumminkin siinä noin 5% hujakoilla, kun 80% firmoista on jo raportoinut tuloksista, eli todennäköisesti tuo 5% tulee olemaan aika lailla se toteumakin, joten yllätettiin taas positiivisesti, mikä taas ehkä ainakin joltain osin voisi vaikuttaa sitten pörssikursseihin kanssa positiivisella tavalla. Joo, just näin, mutta tuo ylitys ei ole ehkä ihan niin iso, mitä yleensä nähdään. Eli toi on vaan toi 1,5% yli noista ennen tuloskautta olleista odotuksista. Usein mennään vähän enemmänkin. Eli siinä mielessä ei ehkä ihan niin hyvä, mutta ei tuo 5% huonokaan loppupeleissä. Ja se, mikä on ihan positiivista, jos katsoo niin koko vuoden tulosennustetta, niin näiden tuloksien myötä se koko vuoden tulosennuste ei ole lähtenyt laskuun, eli niitä seuraavien tuloskausien ennusteita ei ole lähdetty hilaamaan alaspäin, eli se on periaatteessa niin kuin positiivinen tekijä, eli odotetaan edelleenkin semmoista noin 10% tuloskasvua tälle koko vuodelle, mikä taas tarkoittaa sitä, että seuraavien tulevien tuloskausien se vuosikasvu tulee olemaan selkeästi korkeampaa, jotta päästään siihen keskiarvoon 10% koko vuoden osalta. Ja kuten sanoit, niin suurin osa firmoista on raportoinut, kaikki isot oikeastaan Nvidia lukuun ottamatta on raportoinut, eli Nvidian tulos on tulee tuossa 2 viikon päästä keskiviikkona vielä. Se on semmoinen, mihin kiinnostuu enemmänkin mielenkiintoa. Toki täältä löytyy tämmöisiä yksittäisiä yhtiöitä, osa mitä multakin löytyy salkusta, esimerkiksi vaikka tuo Airbnb, mitä löytyy salkusta. No Shopify mä myin eilen pois, kun se oli noussut niin paljon, niin ei oteta sitä tulosriskiä nyt, kun salkku on noussut nätisti muuten, mutta ihan mielenkiintoisia yhtiöitä noin muuten mitä voi seurata tuolla edelleenkin, Disneyä, Celsiusta, Uberia, Armia, joka liittyy noihin puolijohdeteollisuuteen, niin ihan mielenkiintoisia on tulossa vielä. Mutta suurimmalta osalta tuloskausi on nähty ja voidaan alkaa odottelemaan sitä seuraavaa tuloskautta taas. Joka viikolla sattuu ja tapahtuu ja viime viikolla se oli sitten Fedin kokous, eli siellä avomarkkinakomitea kokoontui ja siellä ilmeisesti jonkinnäköinen yllätys sitten tuli kumminkin. Ja mikä se yllätys tällä kertaa nyt sitten oli? No se ei liittynyt korkoihin ja niiden tasoon, vaan se liittyy tuohon QT-ohjelmaan. Eli Fed on tosiaankin pienentänyt sitä omaa tasettaan tässä nyt pidemmän aikaa, ja nyt tuli se ilmoitus siitä, että kesäkuun alusta muutaman viikon päästä se taseen pienentämistahti pienennetään. Eli kun aikaisemmin ollaan annettu erääntyä niitä valtion velkakirjoja sieltä 60 miljardin tahtia kuukaudessa,
niin nyt se tahti pienennetään 25 miljardia, eli aika merkittävä pienennys siihen tahtiin, mikä annetaan erääntyä pois sieltä Fedin taseesta. Tiedätkö, mitä se tarkoittaa? En, mutta sä varmaan kerrot ihan just. Eli käytännössä nyt, kun ei enää anneta niin suurta osaa erääntyä pois sieltä taseesta, niin se tarkoittaa sitä, että niitä rahoja aletaan isommissa määrin taas uudelleen investoimaan niistä velkakirjoista, jotka erääntyy sieltä, joka tarkoittaa sitä, että Fed alkaa enentyvissä määrin ostamaan taas valtion velkakirjoja markkinalta, eli semmoista GUE-tyyppistä toimintaa aletaan taas harjoittamaan enemmissä määrin. Väännäpä vielä rautalangasta, eli siis jos aikaisemmin oli 60 miljardia annettua erääntyä, ja nyt sitten jatkossa vaan se 25, niin miten se erotus siitä, se 35, niin miten se nyt sitten yhtäkkiä meneekin sitten taas sinne ostolaidalle, mikä tarkoittaisi just tätä, mitä sä sanoit, että ruvettaisiin ostamaan taas niitä velkapapereita lisää niin kuin Fedin toimesta. Eli tosiaankin, koska se taseen pienentäminen on tapahtunut niin, että ne erääntyvien velkirjoja vaan annetaan erääntyä ja niitä rahoja ei koskaan uudelleen investoida. Eli keskuspankki ei missään vaiheessa ole myynyt aktiivisesti markkinoille, vaan antanut vaan erääntyä niitä erääntymässä olevia velkakirjoja. Ja kun se laina erääntyy, niin jenkkivaltio maksaisi keskuspankille sen lainan takaisin, ja sitä ei koskaan enää uudelleen investointa, jolloin periaatteessa se raha myös häviää. Mutta nyt tässä uudessa tilanteessa, kun niitä annetaan erääntyä enää vähemmän, niin se tarkoittaa sitä, että se 35 miljardia, mikä aikaisemmin on annettu erääntyä myös, niin nyt sillä ostetaan markkinoilta velkakirjoja sinne keskuspankin taseeseen. Ja ilmeisesti koronlaskuodotukset muuttui myös vähän sillä tapaa, että alkuvuodesta kun odotettiin jopa 7 koronlaskua, ja nyt kun sitten käytiin siinä, että okei, ehkä vaan 1, niin nyt ollaankin nyt kähdetty takaisin tuohon 2 paikkeelle, eli tämän niin kuin loppuvuoden aikana voitaisiin mahdollisesti saada jopa 2 koronlaskua. Joo, ja mä itse uskon, että käytiin nyt siellä toisessa ääripäässä, eli odotuksessa oli vaan toi 1 enää. Jotkut alkoi jo puhumaan niistä uusista koronnostoista, Powellilta kysyttiin viime viikolla kanssa niistä, ja hän aika selkeästi sanoi, että niitä ei ole tulossa, ja osittain siinä kohtaa nähtiin tuo nytkähdys alaspäin, eli tuohon 2, ja toinen syy, minkä takia nähtiin se nytkähdys viime viikolla, oli perjantaina tulleet työpaikkatilastot. Sieltä saatiin tuommoinen sopivan pehmeä työllisyysraportti. Eli kun on aikaisemmat työllisyysraportit on ollut tuommoisia 200 000–300 000 uutta työntekijää kuukauden aikana, niin nyt tuli pitkästä aikaa vähän heikompi luku, eli vaan 175 000 uutta työntekijää kuukauden aikana. Se oli noin 50 000 vähemmän kuin mitä odotettiin, eli ihan selkeä ero myös. Ja nyt on niin kuin mielenkiintoista nähdä kanssa, että mitä kuukauden päästä näissä tämän kuukauden tilastoissa kerrotaan ja miten lukua mahdollisesti korjataan jompaan kumpaan suuntaan. Eli nyt tuli vähän heikompi luku, jos sitä korjattaisiin vielä alaspäin, niin sitten alkaisi taas olla siellä niin kuin keltaisella käytännössä, että niin kuin huomio, että onko jotain heikkoutta kuitenkin nyt työmarkkinalla alkamassa näkymään, koska siellä toisen työllisyysraportin, sen household surveyn puolella on jonkun verran ollut niitä pieniä varoitussignaaleita, niin nyt täällä niin kuin establishment surveyn puolella, tämän NFPn puolella, niin jos sielläkin alkaa näkymään pieniä varoitussignaaleita, niin pitäisi taas niin kuin huomioida tässä makronäkymässä sitä tarkemmin, mutta siitä joutuu nyt odottamaan vielä ainakin kuukauden verran. Mutta oli periaatteessa nyt niin kuin odotuksia vahvempien työllisyysraporttien jälkeen ihan positiivinen asia, että saatiin vähän niin kuin heikompaa dataa ja markkina tykkäsi siitä ja heti sen raportin julkistamisen jälkeen pompattiin selkeästi ylöspäin ja toinen asia, mikä se oli erittäin positiivista, oli myös toi palkkakehitys, eli nyt se on periaatteessa tullut ensimmäistä kertaa tuohon 4% rajan alapuolelle, eli ollaan periaatteessa nyt siellä rangeissa, mitä Fedi ennemminkin targetoi kanssa. Ja niin kuin tästä näkyy, niin toi on aika hitaasti, mutta pikkuhiljaa ja varmasti tullut alaspäin, eli tämäkin periaatteessa niin kuin sillä inflaatiopuolella taas on erittäin hyvä uutinen, että se inflaatiokehitys menee koko ajan oikeaan suuntaan, vaikka se ei mene harppauksiin, niin se menee koko ajan kuitenkin pikkuhiljaa. No jos tässä nyt vähän ynnäilee jo tämän jakson antia, että katsottiin sitä öljyhintaa, se on vähän rauhoittunut ja samaan aikaan myös palkkakehitys on mennyt tuonne Fedin tavoitteisiin, niin eikö se myös tarkoita pikkuhiljaa sitä, että inflaatiossakaan ei ehkä varsinaisesti ole sitä ongelmaa, mitä nyt ollaan toitotettu kumminkin vielä toistaiseksi? No ei siellä mitään isompaa ongelmaa näyttäisi olevan, mutta hieman niin kuin koholla noin viime kuukausien luvut on ollut ja ne ei ole helpottanut ehkä niin nopeasti tai paljon kuin ollaan toivottu noin niin kuin kuukausitasolla. Että jos katsoo näitä kuukausipalkkoja tässä viimeisen 3 vuoden ajalta näitä, niin näkyy, että tuo iso inflaatio-ongelma on loppunut. Mutta nyt nämä viimeiset kuukaudet on ollut 0,4, se on liian korkea taso ja nyt käytännössä niin kuin ainakin odotuksissa on vielä
että tuossa viime kuukaudelta huhtikuulta, kun saadaan ensi viikolla inflaatioraportti, niin se olisi myös 0,4% toi kuukausitason inflaatio, että se on käytännössä liian nopeata tahtia. Eli väliin vaadittaisiin näitä matalampiakin kuukausitason lukuja, jotta se vuositason luku pysyisi aisoissa. Eli mitä nämä korkeammat palkit on tehnyt, niin ne on pysäyttänyt sen hyvän inflaatiokehityksen ja käytännössä se näyttää niin kuin tältä, että kun se oli niin kuin massiivinen inflaatiopomppu tuonne 9%, tultiin 3%, niin ei tämä juurikaan ole tämä vuositason luku lähtenyt tästä vielä keulimaan, eli nyt kun noustiin tuohon 3,5, niin sehän on noussut 0,5% vaan tuosta alimmasta noteerauksesta. Ja niin kuin moni inflaatiohuutelija, jotka huuteli silloin 2003 alussa, että kaikki ne hyvät talousluvut kääntää sen inflaation nousuun, niin eihän ne silloin sitä kääntynyt, vaan inflaatio jatko alastulemista erittäin vauhdikkaasti ja niin kuin toi pieni pomppu, mitä nyt ollaan niin kuin nähty, niin vaikuttaa ennemminkin tämmöiseltä niin kuin tasottumiselta, kunnes sitten se inflaation laaja-alaisuus lopulta vielä purkautuu ja menee alaspäin. Ja se, mitä on paljon puhuttu, että tuossa luvussa on sitä asumiskustannusinflaatioa, jonka jo matemaattisestikin pitää alkaa helpottamaan pikkuhiljaa, koska se on niin kuin jatkunut niin pitkään, vaikka todellisuudessa ne vuokrien hinnat ei ole noussut tuolla ollenkaan. Ja nyt näkyy niin kuin jotain merkkejä, ainakin jos katsoo niin kuin tämän kuukauden, tämän toukokuun inflaatioluku, joka saadaan sitten kesäkuussa. Eli tässä on Atlantan Fedin inflaatioennusteita, ja kuten sanoin, niin toi huhtikuun luku on vielä tuossa 0,4%, mutta sitten toi toukokuun luku, joka toki voi muuttua vielä aika paljon tässä, niin on tuossa -0,1%. Eli se olisi selkeästi matalin luku, mikä ollaan saatu viimeisen 2 vuoden aikana tuolta inflaatiopuolelta, ja se taas auttaisi niin kuin helpottamaan varmasti noita inflaatiopelkoja. Eli se ensi viikolla julkaistava luku tulee olemaan vielä korkea, se voi aiheuttaa jälleen keskustelua siitä, että inflaatio pysyy liian korkealla, mutta sitten jos saadaan kuukauden päästä tuommoinen luku, joka on itse miinusmerkkinen, niin se voi aika nopeastikin taas sitten hellittää niitä pelkoja. Ja mä itse katsoin tuossa, että minkälaisia vertailukausia siellä niin kuin noin vuoden takana on ja miten niin kuin tuo inflaatio voisi kehittyä tässä kesän, syksyn ja vielä seuraavan talvenkin aikana. Ja vähän koitin havainnollistaa sitä, että miltä se voisi näyttää. Eli periaatteessa nyt kun ollaan tuossa 3,5%, niin se voi vähän vielä kohota tuohon kohti 4%. Tuskin ainakaan hirveästi yli, se olisi aika epätodennäköistä mun mielestä tällä hetkellä. Et ennemminkin tuo inflaatiohuippu saataan saavuttaa tuossa loppukesästä, ja sen jälkeen, kun pikkuhiljaa myös se asumiskustannusinflaatio alkaa häviämään sieltä luvusta, niin tuo pikkuhiljaa tulee alaspäin, ja vuoden päästä oltaisiin tuossa suurin piirtein 2%. Eli toi on niinku tommoinen inflaatiopolku, mikä voisi olla aika mahdollinen. Ja jos nyt miettii niitä puheita siitä inflaation uudelleen kiihtymisestä, mitkä on ollut tässä niin kuin kovanakin käynyt tässä viimeiset 2 kuukautta, niin se ei ole ainakaan yhtään kiihtynyt vielä minnekään, ja se voi ennemminkin päätyä tämmöiseksi lässähdykseksi, niin kuin tätä on tähän niin kuin mallailtu. Eli tässä on niin kuin se oma odotus siitä, ja odotan ja oletan, että tämä voi olla loppupeleissä aika todennäköinenkin polku, koska se ei ole selkeästikään enää kovin laaja-alaista, kun katsoo tarkemmin niitä numeroita, niin kuin me ollaan aikaisemmin puhuttu, että siellä on sitä autovakuutusinflaatio tekee ison osan tuosta luvusta, vuokrainflaatio tekee ison osan tuosta luvusta, ja muuten inflaatio vaikuttaa aika stabiililta tällä hetkellä. No nyt kun inflaatiohuolet hellittää oikealla ja vasemmalla pikkuhiljaa tästä kun mennään eteenpäin, niin alkaako talouskasvukin näyttää paremmalta sitten Jenkeissä sekä Euroopassa? No toki se sitä auttaa, kun se inflaatio ei enää semmoisena riesana ole. Ja Jenkeissään talouskasvu on ollut erittäinkin vahvaa, niin kuin näkyy noista oranssisista palkeista tässä viimeisen vuoden aikana, jopa liiankin vahvaa tuossa 4. ja 3. kvartaalin aikana. Jos miettii nimenomaan siitä näkökulmasta, että noinkin kova ja vahva talouskasvu saattaa hieman niin kuin sitä inflaatio-ongelmaa aiheuttaa siellä. Mutta Jenkeissä tuli oikeastaan jonkunlainen yllätyskin tuossa kun noin uusimmat ykköskvartaalin luvut julkaistiin, eli talouskasvu oli selkeästi hitaampaa kuin tuo yli 2%, mikä oli odotuksissa, ja siten silläkin puolella periaatteessa niin kuin nähdään jonkunlaista hiljentymistä,
ja toki ei haluta, että se talouskasvu liikaa hiljenee nyt sitten, vaan ennemminkin vaan tämä niin kuin väliaikainen pieni korjausliike tuossa alle 2%. Mutta se, mikä oli positiivista, sitä euroalueen puolella, missä talouskasvu on ollut negatiivista useamman kvartaalin ajan, niin ykköskvartaali käännettiin selvään nousuun, eli euroalueen talouskasvu oli jopa niin kuin lähellä Jenkkien talouskasvua ykköskvartaalilla. Eli periaatteessa ne signaalit, mitä on nähty ostopäällikköindekseistä ja muista Euroopankin puolella, niin on kertonut sitä oikeaa tarinaa siitä, että euroaluekin on ennemminkin kääntymässä nousuun kuin jatkamassa tuolla taantuman puolella. Eli siinä mielessä positiivista kehitystä kyllä molemmin puolin Atlanttia. Jos Jenkkien työllisyysdata oli nyt vähän sellainen niin semipehmeätä, BKT kanssa semipehmeä, niin jos se nyt ihan väärin muista, niin myös Jenkeissä palvelualojen ostopäällikköindeksit on semipehmeänä, eli loppujen lopuksi meillä on tämmöistä semipehmeätä dataa vähän niin kuin sieltä ja täältä, niin ei kai se nyt hirveän hyvää voi enteellä. Sanoit äsken 4 kertaa semipehmeä, niin mä sanon nyt äsken 5. ja nyt 6. kerran semipehmeä. Tosiaan se on päivän sana. Eli pikkasen semmoisia viboja saadaan, että jonkunlaista heikkoutta tuollakin on. Ja tosiaankin kun mennään alle 50 tuolla ostopäällikköindeksin puolella, se tarkoittaa sitä, että siellä on supistumista näkyvissä sillä puolella. Toki se on niin kuin se tämänhetkinen tilanne, että jos katsoo vielä vähän tarkemmin vaikka noita uusia tilauksia, niin siellä ollaan taas yli 50, jotka taas on ikään kuin indikaattori sille luvulle tulevaisuuteen, niin se taas kertoo pikkasen paremmasta kehityksestä, mutta ei toi tietenkään niin kuin hyvännäköinen ole, jos katsoo vaikka ISM:n PM:n kehitystä, niin se on ollut vähän tuommoinen mollivoittoinen, ja nimenomaan kun palvelut on vielä tuo isompi puolisko tuosta taloudesta, niin se, että mennään tuonne alle 50, niin pikkasen lisää taas sitä niin kuin pelkokerrointa siinä, että voiko tässä olla jotain isompaakin hidastumista käynnissä. No okei, toisella puolella on taas se teollisuus-ostopäällikköindeksi, joka taas on osoittanut piristymisen merkkejä, eli se on taas nousemassa kohti 50 edelleenkin, ja ehkä pikkasen jo noussut ylikin joidenkin kuukausien aikana, eli siellä on taas niin kuin positiivista virettä. Eli nämä ehkä myös balansoi toisiaan, eli ei pelkästään negatiivista, mutta jonkunlaisia niin kuin tämmöisiä heikkouden merkkejä kuitenkin näkyvissä jopa Jenkkien puolella. Eli täytyy tässä pitää entistä tarkemmin silmällä tulevaa talousdataa, että voi tehdä sitten johtopäätöksiä ja liikkeitä ennen kuin muut tekee, jos niihin on aihetta sitten jossain vaiheessa. Makro- ja markkinanäkemyslaidille ei kumminkaan semipehmeästä datasta huolimatta ilmeisesti tullut mitään muutoksia, mutta ilmeisesti jotain tilastoja ja tapahtumia kumminkin taas tulevilla viikolla. Ei muuta kuin seurataan tarkasti niitä, ja nyt loppukuukausin loppupeleissä aika hiljaista tuolla makrorintamalla, ei mitään supermerkittäviä tilastojulkistuksia, eli tosiaan tuo ensi viikon keskiviikon CPI-inflaatio, se me osittain tiedetäänkin, niin kuin puhuttiin tuossa aikaisemmin, että se tulee luultavasti olemaan se pikkasen korkea luku vielä, no kuun lopussa saadaan sitten vielä tuo PCI-inflaatio, luku, mikä sekin on merkityksellinen markkinalle. Mutta seurataan makrodataa, kaikkia tilastojulkistuksia nyt niin kuin poikkeuksellisen tarkasti, koska jonkunlaista heikkoutta on havaittavissa. Sitten pitkästä aikaa taas kurkkaus salkkuihin, ja sun salkku, Jukka, niin se ei ainakaan ollut semipehmeänä, eli siellä on hyvinkin vahva pyrähdys saatu ylöspäin nyt sitten sen myötä, kun indeksitasollakin ollaan päästy pikkasen ylöspäin, niin sulla kun on ollut niitä korkean beta-osakkeita ja vähän vipua ja viputuotteita ja muuta, niin se myös näkyy sitten salkkugraafissa. Kyllä. Pitkin laskua, kun osteli niitä salkkuun, niin se vaikutti siten, että tultiin markkinan mukana alaspäin. Jopa tuossa viimeisen laskupäivän kohdalla tultiin markkinan alapuolellekin vähän selkeämmin, mutta siitä lähdettiin kuin tikka masalasta ylöspäin. Eli siellä oli yli 10% tuottaneita osakkeita useampia. Esimerkiksi Shopifyssa hyvä esimerkki. Sitä sai 200 liukuvalta ostettua, siitä nätti pomppu ylöspäin. Sitten CleanSparkia, joka on tämmöinen kryptomineri, siinä tuli iso liike alaspäin ja se pomppasi tosi vahvasti, siitä tuli napattua semmoinen 15% tuotto. Tesla osarin jälkeen, siinä tuli muuten mielenkiintoinen tilanne, koska oma näkemys Tesla on ollut aika negatiivinen tämän alkuvuoden aikana, mutta se osari käänsi sen mun oman näkemyksen, koska siellä tuli niin kuin hyvin positiivisia uusia tekijöitä, eli uusia malleja on tulossa jo paljon aikaisemmin markkinoille, mikä ikään kuin tuo sieltä pitkältä tulevaisuudesta sitä Teslan kasvunäkemää paljon lähemmäksi, ja uskon, että se voi niin kuin tässä tämän vuoden aikana aloittaa sitten vahvampaakin nousurallia jossain vaiheessa vuotta. Tässä tulee varmaan niin kuin vielä myynnillisiä pettymyksiä ja ehkä softapuolenkin osalta pettymyksiä, niin ne voi olla hyviä ostopaikkoja taas. Et teknisesti jos katsoo
Teslan osaketta, niin siinä tultiin aika nätisti tuollaiselle nousevalle trendiviivalle, mikä piirretään tuolta koronapohjista lähtien. Ja vielä jos muuttaa tuon kuukausigraafiksi, niin nähdään, että aivan jäätävän hyvän näköinen ostopaineesta kertova kynttilä tuolla kuukausigraafeilla. Ja mitä mä Teslan suhteen tein, on se, että heti osaria seuraavana päivänä sain ostettua tuosta alle 160, ja sitten kun se heti parin päivän aikana nousi niin vahvasti, että siitä pystyi ottamaan jo seuraavana maanantaina 25% tuoton tuossa 197, niin irtaannuin siitä positiosta. Mutta koska oma näkemys on tosiaan se, että näitä dippejä kannattaa ostaa tässä, niin avasin jo toki pienemmän position, mutta ostin osan takaisin tuossa 180 päällä. Eli Tesla on nyt semmoisessa moodissa niin kuin mun näkökulmasta, että dippejä voi ostella, mitä vahvempi dippi, niin sitä parempi ostopaikka se luultavasti on. No mites toi Volvo? Sä aika reteästi menit silloin siihen osariin ja nyt näköjään taulussa on -12%. Ei ainakaan markkinaa miellyttänyt se osari. Onko sulla siihen jotain kommentoitavaa? Joo, se tuli osarin jälkeen alaspäin. Toki riski aina mennä just ennen osaria johonkin osakkeeseen. Voidaan oikeastaan ensi viikolla jutella tarkemmin pieni tilannepäivitys sekä ton Volvon että Mobilain osalta, koska niiltä osarit on nyt tullut. Ja oikeastaan Mobilain osalta tein myös sen toisen lisäyksen justiinsa eilen tuohon osakkeeseen. Eli nyt kun se oikeastaan pomppasi sieltä pohjalta 40% ylöspäin, ja nyt otti selkeitä pullbackia taas alaspäin, ja osari vaikutti aika hyvältä käydä läpi sitä ensi kerralla, niin lisäsin nyt sen toisen osan tuohon positioon. Mutta palataan ensi viikolla näihin. Miten sun salkku? Ei sen kummempaa. Mullakin on ollut ihan vahvaa nousua nyt sitten, kun kävi tuosta nollan tuntumassa YTD-tuottojen osalta, mutta sitten tuossa on uraanilaput ja sitten nämä Bitcoin-minerit niin ottanut tosiaan vähän pomppua ylöspäin, niin salkkukuvaajakin on nyt sitten piristynyt hieman, ja tässä on aika näppärästi just poimittukin näköjään näitä vihreitä rivejä vaan tähän kuvaan, että siellähän on siis jotain tappiollakin, mutta uraanissa nyt sitten ihan positiivisia uutisia siinä mielessä, että ainakin näiden niin kuin jenkki-uraanilafkojen suhteen, että siellä Biden on nyt sitten allekirjoittanut lappua, missä kielletään tämä venäläinen uraani siinä mielessä, että pyritään pitämään kotimaisena se tuotanto ja pyritään erkaantumaan kaikista ulkopuolisista tekijöistä. Eli voisin ainakin kuvitella, että siellä on toi Quattro U, eli Energy Fuels, niin voisin ainakin kuvitella, että se siitä jotain positiivista virettä saa omaa pörssikurssinsa, että sehän on ollut vähän sellainen alisuorittaja nyt, jos katsoo kokonaisuutta kaikista noista uraanilapuista, mutta aika näyttää, ei sen kummempaa. Mennään näillä, ja toivon mukaan toi Bitcoinkin, kun tuossa vähän virkoa, kun se on tehnyt tätä pientä konsolidaatiota alaspäin, ja vaikka se on edelleen ihan tavallaan nätissä bull flag-kuviossa, ja sitten jos se siitä breakoutin tosiaan, niin kuin sanoit siinä jakson alkupuolella, niin pääsee sinne yli 70 tonniin, niin voisin kuvitella, että myös nämä Bitcoin-minerit niin saa siitä semmoista positiivista virettä omiin kursseihinsa, ja näillä nyt mennään ainakin toistaiseksi. Ei ole vielä mitään sen kummempia muutoksia tullut. Itse asiassa Global Atomicia taisin napata hieman lisää, että kun siellä tämä Nigeri-hässäkkä nyt on aina silloin tällöin päällä ja ei olekaan päällä, ja nyt se taas oli sitten päällä, ja siinä kun kurssi dippasi kovaa, niin iskin kiinni taas semmoisen pienen paukun sinne, ja se osui siinä mielessä ihan hyvin, että ainakaan sen jälkeen ei ole tultu sen mun ostohinnan alapuolelle, että toivon mukaan se nyt sitten vähän rauhoittuu taas se tilanne siellä, ja ilmeisesti sieltäkin jotain ihan suhteellisen hyviä uutisia tuli, en ole ehtinyt sen tarkemmin perehtyä, mutta en viitti sen kummemmin kommentoida, kun en tiedä asiasta sen enempää vielä. Joo, tässä kun katsoo sun salkkukuvaa, niin se on loppupeleistä tässä ollut viimeiset 3 kuukautta aika tuommoista vaakalentoa, mikä on epätavallista tälle sun salkulle. Ja itsekin kun on katsonut uraanipuolta sekä kryptomineripuolta, niin ne on loppupeleissä aika niin kuin hyvännäköistä konsolidaatio käytännössä siellä, ja kryptominerit otti isoa pullbackia alaspäin, mutta tosiaan jos Bitcoin lähtee, niin luulen, että siellä voi taas niin kuin ilotulitukset soida tuolla sunkin salkussa, ja mä oon saanut pienen kaulan tähän, niin se kyllä tulee nopeasti otettu kiinni, että jos noin sattuu lähtemään vaikka yhtä aikaakin vielä ylöspäin. Niin vitsi, se olisi kova, se olisi hyvä. Ihmetellään ensi viikolla, että mitä on viikon aikana tapahtunut taas. Tehdään näin. Mutta sitten taas siellä toisella puolella, muistakaa pistää peukkua, pistäkää kanavaa tilaukseen, kommentoikaa, ja me nähdään ensi viikolla ihan normaalisti. Mä silloin valehtelin 2 viikkoa, koska me ei nähtykään, koska mä olin kipeänä, mutta nyt mä en aio olla enempää kipeänä. Toivottavasti Jukka ei nyt yhtäkkiä tule kipeäksi tässä, mutta ensi viikko. Morjens. Hyviä treidejä. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.